Opiskelu Konsalla on monipuolista, yhteisöllistä ja innostavaa. Opiskelijan lähtöstä. Opettajat on mukavia ja on tehokasta opetusta. Pääsee takaisin veristämään vanhoja muistoja. Tästä on tullut mulle toinen koti tai ehkä ensimmäinen. Musiikkihan tuo hirvittävästi iloa ihmisille. Se antaa kaikenlaista monenlaista syvyyttä elämään. Musiikki on aina ollut semmoinen, että antaa ihmisille itse asiassa voimaa ja rohkeutta. Tässä tehdään kiikustuolikokemuksia heille sitten niin kuin jo tässä vaiheessa. Siinä oppii kyllä elämääkin varten sitten ihan semmoisia hyviä taitoja täällä. Kasvatetaan siihen, että täältä voi tulla niin kuin hyvinvoivia ja hyvin soivia muusikoita. Erityispiirteenä mä pidän meidän opettajien erittäin korkeaa sitoutumista omaan työhönsä. Se on tosi kivaa. Täällä on tosi taitavia opettajia ja täällä oppii aina sen, mitä haluaa. Ja se on aina hauskaa, kun löytyy uusia näkökulmia. Mä näen kaikessa opetuksessa, mitä tällä tehdään, että hyvin niin kuin yksilökohtaisilla vahvuuksilla pyritään menemään eteenpäin. Musiikin opetus tarjoaa sen upean mahdollisuuden, että ne oppitunnit voidaan aina viedä sen oppilaan ehdoilla. Sä saat niinku sun tasoiset kappaleet, että ei liian helpot, mutta ei liian vaikeat myöskään. Mennään silleen oman tason mukaan. Saa henkilökohtaisesti räätälöityä opetusta, mikä vastaa sun tarpeita siinä, missä kaikki tämä tieto on saatavilla, mutta joku YouTube-video ei heijastele sun heikkouksia ja vahvuuksia. Täällä on hirveän hyvä ilmapiiri. Täällä vaalitaan perinteitä ja opitaan tämmöiseen hyvin pitkäjännitteiseen työntekoon. Monissa eri ryhmissä niin kuin kavereita. Että ne on kaikki ei ole samassa porukassa. On semmoinen hyvä perheenomainen tuntu. Rentoja saa olla oma itsensä. Täällä on hyvä rakennus, hyvät luokat ja hyvät tilat taukoihin. Muusikkouteen tietysti tärkein on se oma harjoittelu. Ja meillä on hyvin siihen tila ja hyvät instrumentit. Meillä voi opiskella vauvasta vaariin. Käytännössä tämän ikärajoitteita ei ole ei niin harrastepuolella kuin ammattipuolellakaan.